Moro, Airwheelaus on hauskaa puuhaa. Voit tehdä temppuja tai käydä vaikka kaupassa. Aluksi on helppo mennä apupyörillä, jolloin oppi miten Airwheel toimii. Laita ensin yksi jalka jalustalle ja siirrä painoa eteen ja taakse, niin tunnet miten Airwheel menee eteen ja taakse. Nosta sitten ripeästi toinen jalka jalustalle ja pidä polvet hieman koukussa. Kun oot saanut tasapainon, kallista itseäsi eteen ja taakse, niin Airwheel liikkuu sen mukaisesti. Ja muista, että harjoitus tekee mestarin. Ja ai niin, kypärää on muuten hyvä käyttää liikenteessä.